Joo, eiköhän tässä lähdetä liikkeelle ja jos joku on myöhässä, niin kerkiä vielä tässä alkuesittelyn aikana varmasti hyvin messiin. Jep, tehdään näin. Eli aloitetaan varsinainen webinaari. Tervetuloa kaikille Advanced Growth Academyn ensimmäiseen webinaariin. Meillä on tänään teemana, mitä on kasvumarkkinointi. Ja seuraavan tunnin agenda näyttää siis suunnilleen tällaiselta. Käydään ensin lyhyesti läpi, mikä tämä Growth Academy on, ketä meillä on tänään äänessä ja miksi me puhutaan ylipäätään kasvumarkkinoinnista. Ja sitten homman varsinainen pihvi tulee sen jälkeen, eli mitä se kasvumarkkinointi on, miten eroaa muusta markkinoinnista ja käydään läpi vähän sitten syvemmin kasvumarkkinoinnin 4 oleellista lähtökohtaa. Lyhyt sana siitä, että ketä me ollaan tämän webinaarisarjan taustalla, niin Advanced B2B on siis B2B-yrityksiin erikoistunut markkinointitoimisto. Me ollaan erityisesti hyviä SaaS, subscription ja tech-firmojen kanssa, mutta meillä on kyllä myös paljon muita asiakkaita. Meitä on noin 40 henkeä ja Malmilla yleensä ollaan, itse asiassa Tuukka on tälläkin hetkellä Malmilla, mutta vain webinaaripito tarkoitusta varten, että etätöissä mekin olemme tässä jo olleet viikkoja, niin kuin kaikki muutkin. Tässä on muutama esimerkki siitä, miten hienoista asiakkaista meidän päivämme koostuu, eli keiden kanssa me saadaan töitä tehdä yhdessä. Ketä on tänään äänessä? Mun nimi on Hanna Harjula. Mä vastaan meillä Advancella kasvumarkkinoinnin liiketoimintayksiköstä. Mä oon ollut Advancella syksyllä 5 vuotta, eli aika pitkään. Ja mun työ koostuu oikeastaan vähän kaikenlaisesta, eli teen jonkin verran asiakastyötä, erinäköisiä kehityshommia, rekrytointia, myyntiä, ihan kaiken näköistä. Ja tuosta alhaalta löytyy mun yhteystiedot, mielellään verkostoidun Twitterissä ja linkkarissa, ja myös muissa kanavissa saa toki laittaa viestiä, jos kysymyksiä tulee tämän webinaarin jälkeen esimerkiksi. Mun kaverina tänään webinaarissa on Tuukka. Hän voi esitellä seuraavaksi itsensä. Moro, tervetuloa munkin puolesta mukaan webinaariin. Mä oon siis Rantamäen Tuukka. Vedän meillä yhtä tiimiä, joka erityisesti keskittyy erilaisiin sisältömarkkinointipalveluihin. Ja mä oon ollut Advancella jo yli 5 vuotta, eli tammikuusta 2015 alkaen. Ja oma arki sinänsä aika samantyyppistä kuin Hannalla, eli asiakastyötä ja sun muuta. Totta kai myös niin kuin tiimin vetämiseen liittyviä vastuita. Ja syy, miksi olen tänään Malmilla, on kotona olevat kaksi pientä riiviötä. Meidän asunnossa on aika mahdotonta järjestää itselleen rauhallista kolkkaa, niin sen takia pakenin tänne meidän autiolle toimistolle. Kivaa vaihtelua tähän kotiarkeen. Yhteystiedot löytyy alta ja mielelläni myös verkostoidun ja vastailen kysymyksiin tästä aiheesta ja miksei muustakin markkinointiin liittyvästi. Kiitos Tuukka. Lyhyesti sitten muutama sana tästä meidän Growth Academista, eli mistä tässä on kyse, niin käytännössä tämä on meidän webinaarisarja kasvumarkkinoinnista, ja kuten sanottiin, tänään on ensimmäinen osa, mitä on kasvumarkkinointi. Tässä sarjassa me kerrotaan, miten B2B-yritykset voi valjastaa markkinoinnin heidän kasvun veturiksi, ja 5 osaa näette tuosta ruudulta, kaikille avoin ilmainen sarja, ja myös meidän saitilta löytyy lisätietoja tästä webinaarisarjasta, ja myöhemmin sitten voitte ilmoittautua myös noihin jatko-osiin. Mutta tänään ensin perusteista lähdetään liikkeelle. Ja ehkä hyvä tuosta täsmentää vielä, että nämä kaikki osat tulevat sitä mukaan, kun saadaan ne käytyä läpi ja nauhoitettua, niin tulevat sitten tuonne meidän saitille myöskin saataville. Eli ne, jotka ehkä myöhemmin vasta löytävät tämän, niin voivat käydä sitten katsomassa noin aikaisemmat osat ja pääsevät kärryille. Jep, erittäin hyvä täydennys, Tuukka. Webinaarin säännöistä vielä muutama asia. Tosi mieluusti otetaan vastaan kysymyksiä, ja tuolla alhaalla pitäisi näkyä semmoinen chat-ruutu, niin sinne voi kirjoittaa sitten kysymykset, mitä herää, ja me vastataan niihin keskitetysti tämän webinaarin lopussa. Jos sitten tulee myöhemmin kysymyksiä mieleen, mitä ei nyt tämän aikana ehtinyt kysyä, niin vaikka sähköpostilla tai linkkarissa saa laittaa viestiä. Ja
Jos tulee sellainen tilanne, että ei näy tai kuulu, niin huikkaa siitäkin sinne chatti-ikkunaan. Meillä on virallinen valvoja Anniina paikalla, joka on sitten valmiina auttamaan sen tyyppisissä asioissa. Tämän kalvosetin saatte vielä tänään sähköpostilla, ja samoin tallenne on tulossa, ja saatte myös linkin, jolla sit voi ilmoittautua siihen kakkososaan. Ja jos jaatte jotain somessa, niin arvostetaan hashtagia Growth Academy. Mutta sen pidemmittä puheitta siirrytään itse asiaan, eli mitä on kasvumarkkinointi? Ja ehkä sillain johdantona ikuisuuskysymys, markkinoijat aina pohtii tätä samaa asiaa, eli miten saan huomiota omalle yritykselleni? Ja tämä on toki ollut aikojen saatossa aina sama asia pohdittu, ja yleisiä tapoja saada huomiota on ollut ostaa huomiota, eli käytännössä laittaa euroja mainontaan, kerjätä tai pakottaa huomiota kylmäsoitoilla, kylmäkampanjoilla, millä tahansa sellaisella keinolla, missä ei ehkä vastaanottaja tiedä, että hänelle tällaista mainontaa ollaan kohdistamassa. Tai sitten ihan vaan yrittää mahdollisimman kovaa huutaa, että täällä olemme, katsokaa. Tämä kaikki on johtanut siihen, että meistä on tullut aika taitavia ignoraamaan mainontaa. Varmaan aika moni teistä, niin kuin minäkin tänä aamulla luin vaikka Hesarin, ja voin ehkä veikata, että aika suuri prosenttiosuus ei kyllä muista, että mikä mainos siinä kannessa oli, koska siihen ei yleensä kauheasti kiinnitä huomiota. Ja tämä toki koskee kaikkia muitakin mainonnan kanavia, eli ollaan aika hyviä ignoraamaan meille suunnattuja viestejä. Sitten tuli sellainen asia kuin inbound-markkinointi, josta Arvens P2P myös alkuaikanaan hyvin paljon puhui, ja se tavallaan muutti tätä peliä siinä mielessä, että inbound-markkinoinnin ideologina oli ansaita ihmisten huomio, eli tehdä markkinointia, joka on niin hyvää, että ihmiset sitä haluaa kuluttaa. Ja siinä lähdettiin aika paljon pois tuosta niin kuin maksetusta mainonnasta siihen, että rakennetaan omaa mediaa, ansaitaan se huomio sitä kautta. Ja se oli tosi hyvä juttu, ja on edelleenkin. Ideologia inbound-markkinoinnin taustalla oli oikeastaan se, että meidän pitäisi myydä ja markkinoida niin kuin asiakas haluaisi, että hänelle myydään ja markkinoidaan. Ja toi on aika erilainen lähestymistapa kuin se, että mainostetaan jotain, mitä asiakas ei ole itselleen esimerkiksi halunnut saada vaikka mainoskatkoilla tai kylmäsoitoilla. Ja tämä ideologia itse asiassa on edelleen ihan täysin relevantti ja pätee myös kasvumarkkinoinnissa. Eli tämä ei ole niin kuin muuttunut mihinkään. Eli samat pohja-asiat siellä pätee. Mutta sitten inbound-markkinoinnille kävi vähän tällä tavalla. Niin kuin Gary V. sanoo, marketers ruin everything. Eli markkinoinnilla on mahtava keino kääntää sitten asioita niin, että se ei sitten ehkä toimikaan enää niin hyvin tai muuttuukin ihan erityyppiseksi kuin mitä alun perin on tarkoitettu. Eli sitten alkoi tulla inboundiin tai tuon tyyppiseen oman median rakennukseen tämän tyyppisiä ilmiöitä. Eli lähdetään sähköpostia, johon ei edes toivota vastauksia. Tai sitten tehtiin ihan hirveä kasa kaiken näköisiä oppaita, jotka laitettiin formin taakse. Ja niiden hyöty saattoi olla hyvin lähellä nollaa. Jolloin tämä ajatus siitä, että millaista markkinointia se asiakas haluaa, ehkä vähän pääsi kaikkoamaan. Tuukka, mä annan tässä vaiheessa puheenvuoron sinulle. Jes, välihuomautus. Hanna, jos et huomannut, niin tuossa tuli chattiin Eveltä viesti, että voisiko presenpitäjät siirtää hiiren pois tuosta keskeltä näyttöä. Luulen koko ajan oman hiireni olevan tuossa edessä. No niin. Kyllä. Näin. Hyvä. Ja otetaan yksi kalvo taaksepäin vielä. Jes, meni vahingossa. Joo, ei mitään. Niin kuin Hanna sanoi, niin markkinoijat pilaa monta asiaa, ja osittain markkinoijat on siis pilannut myös tämän ajatukseltaan hyvin asiakaskeskeisen inboundin, piilottamalla kaikennäköistä ydinjätettä esimerkiksi lomakkeen taakse ja muutenkin ajattelemalla niin kuin enemmän sitä omaa etuaan kuin sitä niin kuin, että mistä asiakas on kiinnostunut ja mistä asiakas saa arvoa. Ja tämä on nyt niin kuin vanha tuttu mantra, mutta se mihin B2B-päättäjät on kuluttajapalveluissa tottunut, niin se on tavallaan se, mitä he odottaa myös sieltä B2B-puolelta ja niistä niin kuin yritykseen ja omaan työhön liittyvistä asioista. Ja ne odottaa sitä, että se markkinointi on sellaista, joka oikeasti tuottaa heille arvoa. Ja tästä tulee se dilemma, että usein inbound markkinoinnissa
sitä menestystä mitataan esimerkiksi jollain vaikka hankittujen liidien määrällä. Ja tämä helposti johtaa siihen, että markkinoijat päätyy optimoimaan jotakin ihan muuta kuin sitä asiakkaan kokemaa arvoa tai sitten sitä niin kuin oman yrityksensä kasvua. Et silloin optimoidaan vain niin kuin sitä yhtä tuota metriikkaa. Jes, hyppää eteenpäin vaan. Ja jos mietitään niin kuin sitä, että miten tämä kasvumarkkinointi nyt sitten eroaa niin kuin perinteisemmistä markkinointimenetelmistä, niin se tavallaan tämän perinteisen funneliajattelun kautta on ihan hyvä keino havainnollistaa. Eli jos keskitytään aluksi siihen, että miten niin kuin perinteiset markkinointitiimit ja nyt tämä äsken käsitellyt inbound-markkinointitiimit on ehkä miten ne tässä suhteessa eroaa, niin perinteisestihän markkinat keskittyy siihen niin kuin hyvin funnelin alkupään vaiheisiin. Eli käytännössä synnyttämään kiinnostusta ja jonkinnäköistä kysyntää sille omalle tuotteelle ja yritykselle ja palvelulle. Ja sitten ehkä siitä kohtaa myynti ottaa pallon ja hoitaa loput. Ja taas sitten inbound-markkinoinnissa niihin keskittyvät markkinoit vie ehkä sen pelin astetta pidemmälle. Eli ollaan niin kuin, ei ole ainoastaan kiinnostuneita siitä huomion saamisesta, vaan ollaan kiinnostuneita myös siitä niin kuin myynnistä. Eli käytännössä pyritään kotiuttamaan sitä kiinnostusta nyt sitten liideiksi ja sitä kautta sitten kaupoiksi asti. Mutta ehkä niin kuin hyvin harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta se niin kuin inbound-markkinoinkin kiinnostus päättyy tuohon niin kuin ensimmäiseen kauppaan. Ja se näkyy tavoitteissa ja mittareissa ja se näkyy sitten sitä kautta siinä, että mihin siinä tekemisessä keskitytään. Ja se on niin tärkeää muistaa, että se kasvu ei synny pelkästään siitä uusasiakashankinnasta, vaan sitten kun me hypätään tuonne kasvumarkkinointitiimeihin, eli sinne alimpaan viivaan, niin silloin puhutaan siitä, että kasvumarkkinoit on kiinnostuneita myös siitä, mitä tapahtuu sen ensimmäisen oston jälkeen. Koska siinä kasvussa ei tosiaan ole kyse pelkästään niin kuin uusien asiakkaiden hankkimisesta, vaan ennen kaikkea myös sitä niin kuin kannattavien asiakkuuksien pitämisestä ja niiden kasvattamisesta. Eli käytännössä lisämyynnistä, ristiinmyynnistä, suosittelijoiden hankkimisesta ja sitä rataa. Ja kasvumarkkinoijat, heitä mitataan myös niin kuin näiden ensimmäisen oston jälkeisten asioiden perusteella, jolloin he myös osallistuu siihen työhön aktiivisesti. Ja optimoi tavallaan sitä omaa tekemistä ja myös siihen, että ei ainoastaan niin kuin hankita asiakkaita, vaan onnistutaan pitämään ja kasvattaa sitä elinkaariarvoa. Ja kun tätä katsoo niin kuin tätä työmaata, katsoo tällaisen kuvan kautta, niin äkkiä onkin aika paljon merkittävämpää se, että millaisia asiakkaita markkinointi auttaa hankkimaan. Jos kyse ei ole pelkästään siitä, että ne hankitaan, vaan kyse on myös siitä, että ne onnistutaan pitämään ja niistä onnistutaan tekemään pitkällä aikavälillä kannattaviin. Ja tästä päästäänkin itse asiassa siihen, että miten me se kasvumarkkinointi tiivistetään ja määritellään. Eli meille kasvumarkkinointi ottaa huomioon sen koko asiakkuuden elinkaaren. Ja siksi sillä on tosiaan tosi iso merkitys, että millaisia asiakkaita, ei pelkästään se, että kelle myydään, vaan se, että millaisia asiakkaita markkinoinnilla alun perin houkutellaan, koska nämä on tietysti niin kuin hyvin läheisesti liittyy toisiinsa. Ja kasvumarkkinoija tiedostaa sen, että se semmoinen niin kuin vuotava ämpäri ei täyty. Eli pelkällä uusasiakashankinnalla ei saavuteta kestävää kasvua, jos me ei pystytä näitä asiakkaita pitämään. Ja toisaalta kasvumarkkinointi, siinä mennään niin kuin tarkoituksella vähän muiden tontille. Eli käytännössä, että me puhutaan asiakkuuden hoitamisesta ja kasvattamisesta, niin silloin on luonnollisesti mennään niin kuin myynnin ja customer successin ja jopa joissain tapauksissa ihan tuotekehityksen osa-alueille. Ja tämä tietysti vaatii niin kuin aika tiivistä yhteistyötä sitten yrityksen sisällä. Ja käytännössä hyppää vaan Hanna eteenpäin. Ainakin niin kuin meidän kasvumarkkinointimääritelmässä on tärkeä huomio myös se, että siinä ei keskitytä pelkästään siihen, niin kuin, että jos moni ajattelee kasvumarkkinointia ja kasvuhakkerointia, mikä ehkä niin kuin, se niin kuin antaa tietynlaisen mielikuvan siitä, että millaisiin toimenpiteisiin keskitytään, niin meidän määritelmässä kasvumarkkinoinnissa ei keskitytä pelkästään siihen taktiseen tekemiseen, semmoiseen, mikä on niin kuin helposti ja tieteellisesti nopeasti mitattavissa, josta saadaan niin kuin nopeita tuloksia
jota voidaan nopeasti skaalata, vaan ollaan kiinnostuneita myös siitä niin kuin pitkän aikavälin brändin rakentamisesta. Ja ymmärretään, että nämä kaksi asiaa liittyy hyvin, hyvin kiinteästi toisiinsa, ja otetaan siinä tekemisessä molemmat huomioon. Tästä Hanna kertoo tässä webinaarin aikana vähän lisää tuosta brändin merkityksestä. Ja sitten toinen tärkeä huomio, mistä itse puhun tuossa loppuvaiheessa, on se, että se kasvumarkkina vaatii tuekseen niin kuin hyvin systemaattisen toimintamallin. Eli kyse on nimenomaan niin kuin jatkuvasta dataan perustuvasta niin kuin tekemisestä ja juoksun parantamisesta, eikä sinänsä mistään yksittäisen taikatempun etsimisestä. Ja tämä on nyt se, miten niin kuin, jos miettii, että mitä kasvumarkkinointi meidän mielestä on, niin tämä ja edellinen kalvosen pitkälti määrittelee. Juuri näin. Ja nyt kun tiedetään suunnilleen, miten me määritellään kasvumarkkinointi, niin seuraavaksi on hyvä mennä katsomaan sitten tarkemmin niitä olennaisia lähtökohtia. Eli miten tuossa sitten tuosta niin kuin ikään kuin teoriasta, että tällaista se kasvumarkkinointi on, niin minkälaisia asioita sitten käytännössä se pitää sisällään. Me katsotaan tätä asiaa tällaisen neljän eri lähestymistavan kautta tässä webinaarissa ja yleisesti muutenkin, ja myös noissa tulevissa webinaareissa. Eli miten kasvumarkkinointi toimii, niin meidän näkemyksen mukaan tarvitaan neljä asiaa, jotka toteutuu. Eli kasvumarkkinointi on aina strategia- ja datavetosta. Se perustuu asiakasymmärrykseen. Niin kuin Tuukka äsken sanoi, niin brändin merkitys on tosi iso, eli pitää olla relevantti brändi. Ja sitten toisaalta suunnitella asioita ketterästi. Täällä lukee ketterä synnittelysykli. Tarkoitammeko suunnittelusykliä. Mutta näin neljä asiaa käydään tänään tosiaan läpi ylätasolla, ja sitten tulevat webinaarit menee niihin syvemmin sisään. Mutta aloitetaan tuosta strategia- ja datavetoisuudesta, joka on se kasvumarkkinoinnin ehkä kuitenkin sitten tavallaan tärkein lähtökohta, mitä ilman noin tulevatkaan vaiheet ei sitten siinä mielessä kauhean hyvin toimi. Kasvumarkkinointi, niin kuin Tuukka sanoi tuossa, ei ole kyse mistään yksittäisistä hakeista tai muusta, eli se ei ole niin kuin sinne tänne räiskimistä, vaan kasvumarkkinointi on aina strategiasta lähtevää. Ja markkinoijan pitää pystyä vastaamaan kysymyksiin, jotka lähtee sieltä strategiasta, jotta pystytään määrittämään, että millaista markkinointia meidän sitten kannattaisi tehdä. Ja esimerkiksi kysymyksiä, mitä markkinoijan pitää pystyä vastaamaan tai löytää vastaukset sieltä organisaatiosta, on sellaisia, että mitkä on yrityksen strategiset tavoitteet ja missä on niihin liittyvät suurimmat kasvumahdollisuudet. Entä sitten, onko jotain kasvun esteitä, jotka estää meitä saavuttamasta näitä tavoitteita? Ja sitten taas siitä asiakasymmärryksen puolelta, että kenelle nämä yrityksen palvelut tuotteet oikeasti parhaiten sopii. Ja sitten toisaalta, että millaista dataa meillä on täällä menee pelastusajoneuvotkin vierestä, millaista dataa meillä on nykyisistä asiakkaista ja palveluntuotteiden käytössä saatavilla. Ja sitten, mihin asioihin me voidaan oikeasti eniten vaikuttaa markkinoinnin keinoin. Ja tämän tyyppisiä kysymyksiä markkinoijan pitää pystyä kysymään itseltään ja sitten toisaalta organisaatiolta, koska kasvumarkkinoinnissa tärkeää on fokusoida tekeminen niille asioille, joilla oikeasti on merkitystä, ettei puuhastella vaan sinne tänne tai räiskitä jotain yksittäistä asiaa. Eli jos vaikka tunnistetaan, että joku asia on sellainen, mihin markkinoinnin keinoin ei pystytä vaikuttamaan, niin silloin siihen on turha käyttää niin kuin ihan hirveästi panosta. Markkinoijan, jos puhutaan kasvumarkkinoista, niin pitää ymmärtää myös kasvun matematiikkaa, ja se liittyy aika vahvasti noihin edellisiin kysymyksiin, ja toisaalta päästä käsiksi myös asiakasdataan. Eli tyypillisesti, kun mietitään markkinointia, niin mitä mitataan, niin usein mitataan sitä, että kuinka paljon kauppaa tuli ensimmäisellä ostoksella, ja sitten toisaalta voidaan mitata asiakkaan hankintakustannusta, eli customer acquisition costia. Ja nämä on tyypillisesti sellaisia mittareita, millä mitataan markkinoinnin roita, eli mikä oli se markkinoinnista saatava investointi. Ja silloin, kun kysytään tuon näkökannan kysymys, niin voidaan todeta, että tämä ensimmäinen tämä herra tässä olisi nyt sitten parempi asiakas, hän on ostanut enemmän ja asiakkaan hankintakustannus on ollut sama kuin sitten tällä rouvalla tässä toisessa olemassa esimerkissä. Mutta oikeastaan oleellista on saada tätä dataa ja tätä näkökulmaa sillä laajennettua ja muutettua, että katsotaan sitä koko asiakkaan elinkaarta
Eli asiakkuuden arvo on aina niin kuin tavallaan tärkeämpi mittari kuin markkinoinnin ROI. Ja tässä esimerkissä tässä on tosiaan herra ja rouva, jotka on ostanut niin, että ensin mainittu on ensiksi ostanut 120 ja sitten tulevina kuukausina itse asiassa vähän pienentänyt sitä ostostaan ja itse asiassa lopettanut ostamisen aika pian sitten sen jälkeen. Ja tämä alempi rouva tässä, niin hän on ostanut aluksi vähemmällä rahalla, mutta sitten itse asiassa kasvattanut sitä ja pysynyt asiakkaana. Ja nyt jos me verrataan, että miten johtopäätöksiä me tehtiin sen markkinoinnin ROIn perusteella, niin tätä dataa katsomalla me voidaan todeta, että meidän tekemä johtopäätös oli väärä. Tämä nainen tässä on ehdottomasti parempi asiakas tälle yritykselle kuin sitten tämä mies, ketä me juhlittiin tuossa aiemmin, että mahtavaa, että tämä oli hyvä kauppa markkinoinnin ROIn näkökulmasta. Eli pitää pystyä katsomaan sitä koko asiakkuuden arvoa ja tekemään sitä kautta oikeita johtopäätöksiä. Koska vaikka kaikenlaiset hakit ja temput tosiaan kiinnostaa yleisesti, niin oikea kasvu ei synny ilman pysyviä asiakkuuksia. Ja tämä on mun mielestä niin kuin erittäin silmiä avaava käppyrä, mikä kuvaa tätä asiaa. Eli tässä kuviossa kuvataan asiakaspoistuman vaikutusta tilanteessa, jossa yritys saa 50 uutta asiakasta joka kuukausi, ja näiden kuukausilaskutus jokaisen yrityksen on 250 euroa kuussa. Ja tämä sininen viiva, mikä menee tuonne suoraan, niin on 0% asiakaspoistuma. Eli yksikään asiakas, joka tulee yritykseen, ei lähde pois. Näyttää tältä. Ja tämä vihreä, mikä on alin viiva, niin tässä on 7% asiakaspoistuma, joka ehkä prosenttiosuutena kuulostaa aika pieneltä. 7%, eikä se nyt niin paljon ole, mutta kun vertaa tätä 0 ja 7% eroa, niin itse asiassa kyse on erittäin merkittävistä kumulatiivisista summista. Ja vielä jos tätä niin kuin vääntää rautalangasta, niin se, että kuukausittain poistuu vähän päälle 5% asiakkaista, tarkoittaa itse asiassa sitä, että vuosittain poistuu 50% asiakkaista. Ja silloin ei puhuta enää mistään pienistä määristä, jos puolet asiakkaista häipyy vuodessa. Ja tässä on nimenomaan kyse siitä, että niin kuin Tuukka jo vähän aiemmin mainitsi, että sit jos tänne niin kuin saaviin kaadetaan lisää uusia asiakkaita, jotka on sellaisia, jotka myös poistuu sitten vuoden aikana, niin se ei niin kuin auta sitä kasvua, tai se ei auta siihen, että se tilanne olisi kestävä, jolloin tavallaan sinne vuotavaan sankoon uusien asiakkaiden kaataminen tässä tilanteessa ei ole se ratkaisu, mitä tuon yrityksen esimerkiksi kannattaisi tehdä tässä esimerkissä. Hyvä puoli on se, että kuten Lincoln Murphy on sanonut, niin asiakaspoistuma itsessään ei ole mikään tauti, vaan se on oire jostain. Eli se on asia, mihin me voidaan vaikuttaa, ja se on asia, mihin me markkinoijina voidaan vaikuttaa. Mutta se on ehkä asia, mikä tyypillisesti ei ole ollut markkinoijan työpöydällä kovin paljon. Mutta on erittäin hyviä keinoja vaikuttaa asiakaspoistuman määrään myös markkinoinnissa, ja niistä tärkeimmästä Tuukka kertoo seuraavaksi vähän lisää. Jes, kiitos Hanna. Eli puhutaan seuraavaksi asiakasymmärryksestä ja sen merkityksestä kasvumarkkinoinnissa. Ja itse asiassa jatketaan tästä asiakaspoistumateemasta, mistä tuossa Hanna aloittikin. Eli se on, sinänsä se ei ole niin kuin ainoa asia, mikä tuohon asiakasymmärrykseen liittyy, mutta se on ihan hyvä tapa havainnollistaa sitä asiakasymmärryksen merkitystä markkinoinnissa. Ja me väitetään, että markkinointi voi aiheuttaa yhtä paljon asiakaspoistumaa kuin huono tuote tai palvelu. Ja tämä on tietysti niin kuin aika sinänsä rohkea väite, joten perustellaan sitä vähän. Tuossa on nyt niin kuin neljä tapaa nostettu esille. Ensimmäinen on se, että se markkinointi houkuttelee vääränlaisia liidejä tai käytännössä niin kuin vääränlaisia ihmisiä sen tuotteen tai palvelun pariin. Eli me houkutellaan sellaisia ihmisiä, joille se esimerkiksi niin kuin palvelu ei tosiasiassa sovi, jolloin jos ne asiakkaat on lähtökohtaisesti vääriä, niin se asiakaspoistuma on väistämättä niin kuin valtava heti siinä ensimmäisenä kuukausina. Ja täytyy muistaa, että se niin kuin asiakashankinta maksaa aina jotain, jolloin se uusi asiakas voi olla vaikka niin kuin, se voi olla vaikka kuukausia kannattamaton ennen kuin se hankintakustannus on katettu. Ja tietysti jos niin kuin se
poistuu 2 kuukauden jälkeen, niin siinä saattaa jäädä miinukselle. Toinen puoli on vähän liittyy samaan aiheeseen, eli se, että markkinointi lupaa jotain sellaista, mitä tuote tai palvelu ei sitten pysty lunastamaan. Ja tietenkin niin kuin tässä tapauksessa se on ehkä selvää, että jos markkinointi tekee tyhjiä lupauksia, niin se ei ole tuotteen tai palvelun vika. Ja näissä tilanteissa usein tyytymätön asiakas tietysti kertoo siitä kokemuksestaan eteenpäin. Esimerkiksi vaikka erilaisten niin kuin SaaS-palveluiden tapauksessa saattaa olla vaikka erilaisten verkon arvostelusaittien kautta, joku G2 tai muut vastaavat, joilla on ihan valtava merkitys alalla. Kolmas asia on se, että asiakas unohtuu heti asiakkaaksi tultuaan. Ja tämä tietysti niin kuin ei ole pelkästään markkinoinnin asia, vaan tämä on ehkä just se, missä vaadittaisiin sitä yhteistyötä sen markkinoinnin ja sitten toisaalta esimerkiksi customer successin ja myynnin kanssa. Ja jos sitä yhteistyötä ei ole tai sitä ei niin kuin ylipäätään kukaan hoida, niin se voi johtaa siihen, että esimerkiksi kaiken näköiset niin kuin perehdytykset ja onboardingit jää asiakkaan omalle vastuulle, jolloin helposti se tuote tai palvelu jää heikolle käytölle ja asiakas poistuu. Ja neljäs asia on sitten ihan huono niin kuin nykyasiakkaille kohdennettu markkinointi. Eli se voi olla just niin kuin huonosti kohdennettu, se voi olla vaikka liian aggressiivista tai muuten vaan niin kuin laadutonta. Ja tämä on erityisesti niissä tilanteissa, joissa ehkä siihen niin kuin rakkauteen tulee joku muukin ryppy, esimerkiksi siihen niin kuin tuotteeseen tai palveluun liittyen, niin silloin se niin kuin heikko markkinointi voi olla viimeinen niitti sille, että asiakas on siinä kohtaa entinen. Ja nämä edellä kuvatut ongelmat, niin sanoisin, että yhtenä niin kuin juurisyynä on nimenomaan se heikko asiakasymmärrys. Ja täytyy muistaa, että markkinoinnin tavoitteena, nyt nimenomaan tässä meidän kasvumarkkinoinnin ideologiassa, ei ole niin kuin haalia mitä tahansa asiakkaita, vaan niin kuin mahdollisimman paljon juuri niitä omalle yritykselle oikeanlaisia asiakkaita. Ja jos meiltä puuttuu se asiakasymmärrys, niin silloin me ei ensinnäkin ymmärretä, että millaiset asiakkaat on niitä meille oikeasti sopivia asiakkaita. Että mikä tekee asiakkaasta kannattavan, tai mikä sitten taas päinvastoin ei, tai niin kuin sotii sitä vastaan, että sitä asiakkaasta voisi tulla kannattava. Ja toisaalta, jos sitä asiakasymmärrystä ei ole, niin me ei ymmärretä, että mikä sille asiakkaalle on tärkeää ja miksi se ostaa, miten ne käyttää sitä tuotetta tai palvelua. Ja tämä parempi asiakasymmärrys, se on niin kuin sen meidän näkökulmasta kasvumarkkinoinnin ihan oleellinen lähtökohta, joka näkyy kaikessa tekemisessä ihan sieltä strategiasta niihin ihan niin kuin päivittäisiin tosi pieniinkin asioihin. Ja lyhyesti siitä, että millainen sitten on se juuri oikeanlainen asiakas. Ja me puhutaan ideaaliasiakkaasta tai ihanneasiakkaasta kuinka vaan. Käytetään akronyymiä ICP, eli Ideal Customer Profile. Ja ehkä semmoinen, että miten tämä määritellään, niin se ymmärtää sen tuotteen tai palvelun hyödyt tosi intuitiivisesti, ja sen takia hänellä on usein niin kuin helpompi myydä kuin se ehkä muille. Ei välttämättä ole kovin hintakeskeinen, eli ei hätkähdä hinnasta, eli tavallaan ymmärtää sen niin kuin tuotteen tai palvelun arvon itselleen ja yritykselleen, ja sen takia on niin kuin valmis käyttämään siihen rahaa. Ja toisaalta on sitten niin kuin on sille teidän yritykselle kannattava, eli yhtälönä matalat asiakashankintakustannukset ja korkea elinkaariarvo. Ja koska nämä on niin kuin nimenomaan niitä kaikista kannattavimpia asiakkaita sille yritykselle, niin totta kai niin kuin se myynnin panos kannattaa fokusoida näihin, ja sitä kautta myös tietenkin sen niin kuin markkinoinnin fokus täytyisi olla nimenomaan näissä asiakkaissa. Koska ei ole niin kuin järkeä markkinoida jollekin ryhmälle ja sen jälkeen yrittää myydä vaan jollekin pienelle segmentille siitä, vaan se pitäisi niin kuin molempien sekä myynnin että markkinoinnin täytyisi niin kuin tavoitella samoja ihanne asiakkaita, jotta se olisi oikeasti niin kuin saataisiin mahdollisimman hyvä tuotospanossuhde sille koko myynnin ja markkinoinnin funktiolle. Ja se ei välttämättä niin kuin tarkoita sitä, että me suljettaisiin kokonaan myynnin ulkopuolelle tiettyjä ryhmiä. Se voi tarkoittaa sitäkin, ja joillekin yrityksille se on ihan tarpeellista. Mutta ehkä se ennen kaikkea tarkoittaa sitä, että tämä ideaaliasiakkaiden ryhmä on sellainen,
jonka tarpeita me priorisoidaan, jolle me käytännössä niin kuin suunnitellaan kaikki meidän markkinointi. Ja se on ihan fine, jos se osuu jollekin muullekin, mutta meitä ei niin kuin lähtökohtaisesti kiinnosta, että puhutteleeko se nyt sitten juuri niitä muita ryhmiä kuin näitä meidän määrittelemiä ihania asiakkaita. Ja tämä tietenkin johtaa siihen, että se on niin kuin tosi paljon tehokkaampaa kuin sit sellainen markkinointi, joka vähän niin kuin yrittää olla kaikille kaikkea ja puhua kaikkien näkökulmasta. ICPn määritelmään usein se on niin kuin nimenomaan yritystason määritelmä. Eli esimerkiksi se saattaa liittyä yrityksen kokoon tai niin kuin elinkaaren vaiheeseen, tiettyihin toimialoihin, organisaation rakenteisiin, erilaisiin niin kuin teknologia- ja resurssikysymyksiin, tai se voi olla niin kuin ihan jotain muuta. Esimerkiksi jos vaikka teidän yrityksen tuote on vaikka laskutuksen automatisointiin liittyvä softa, niin silloin se kaikkein tärkein kriteeri saattaakin esimerkiksi olla niin kuin tavallaan siinä kohtaa se, että montako henkilö yrityksessään töissä tai millä toiminnalla se on, se voi olla niin kuin täysin merkityksetöntä. Eli näitä kaikkia tavallaan kriteereitä ei tarvitse missään nimessä niin kuin määritellä, vaan ne, mitkä on olennaisia. Eli tuossa laskutuksen automatisointi softa esimerkissä se kaikkein tärkein kriteeri voikin olla se, että paljonko on käsiteltäviä ostolaskuja kuukausittain. Jos niitä on 50, niin siihen ei varmaan niin kuin mitään hirveätä softaa kannata hankkia, mutta jos niitä on 50 000 kuukausittain, niin silloin tavallaan se softa on sille niin kuin yritykselle merkittävä niin kuin siitä on merkittävä liiketoiminnallista hyötyä, jolloin se edustaa sitä teidän ihanne asiakasryhmää. Ja ehkä edelleen niin myös se päättäjätaso, nyt puhutaan niin kuin yritystason määritelmästä, myös se päättäjätaso on edelleen tärkeä, mutta ja tämä on niin kuin monelle tavallaan se, mistä puhutaan ostajapersoonina. Mutta me ehkä keskitytään enemmän nykyään siihen, että mikä on se rooli ja toisaalta se, että mitä niin kuin tietyssä roolissa toimivat henkilöt, mitä he pyrkii saamaan sitä tuotteita ja palvelua aikaiseksi. Eli vähemmän semmoista niin kuin Timo-tietohallintajohtajaa ja enemmän sitä, että mikä nimenomaan tähän tuotteeseen palveluun liittyen on se niin kuin rooli ja miten esimerkiksi niin kuin, onko yrityksen sisällä niin kuin useampia erilaisia rooleja nimenomaan siihen teidän palveluun liittyen ja ostomotiiveihin liittyen. Ja hyödynnetään nimenomaan tätä Job to be done -viitekehystä. Ja tämä on semmoinen aihe, mistä en mene syvemmälle, mutta palataan siihen seuraavassa webinaarissa sitten tarkemmin. Kun olette nämä ideaaliasiakkaat tunnistanut, niin sen jälkeen niin kuin olennainen steppi on se, että ei lähdetä arvailemaan ja tekemään niin kuin hypoteeseja, tai niin kuin hypoteeseja voi tehdä, mutta ei mennä mutulla, vaan ihan oikeasti kysytään niiltä asiakkailta, että mitä mieltä he on, mihin ne on niin kuin teidän, miksi ne on teidät palkannut tai palkannut, miksi ne on teiltä ostanut joku tuotteen tai palvelu, mitä he on yrittäneet saada sille aikaiseksi, mitkä on semmoisia triggereitä, mitkä ehkä sitten on saanut heidät etsimään sitä uutta ratkaisua niin kuin aikaisempaan verrattuna, miten se heidän ostoprosessi toimii ja mitä tietoa he tarvitsevat sen ostoprosessin aikana. Ja sitten millaisia hyötyjä konkreettisesti kokee saavansa ja mitä sitten taas ehkä markkinointiin liittyen, mitä kanavia ne suosii ja keitä he kuuntelee ja mistä niin kuin tähän teemaan liittyvistä aihealueista ne on kiinnostuneita oppimaan lisää. Ja nämä on niin kuin, tämä on tavallaan se, mitä me kutsutaan asiakastutkimukseksi ja tästä myös lisää. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen aihe ja tästä voisi puhua vaikka seuraavat 2 tuntia, mutta säästän sen Pinjalle ja Veeralle seuraavaan webinaariin, niin kannattaa ehdottomasti ilmoittautua siihenkin. Eli summa summarum, se asiakasymmärrys on äärimmäisen tärkeä asia. Ei ole mitään niin kuin yksittäistä semmoista niin kuin one size fits all -hopealuotia, jolla niin kuin kaikki markkinoijat voisi ratkaista kaikki kasvuun liittyvät haasteensa. Vaikka näistä kovasti ollaankin kiinnostuneita ja toivottavasti ei niin kuin ihan näin helposti
mennä kuluttajina tai yksityishenkilönä ansaan, mutta sitten taas toisaalta me markkinoijina ollaan niin kuin jatkuvasti etsimässä semmoisia niin kuin pikavoittoja ja kopioimassa tavallaan niitä menetelmiä, mitä muutkin on käyttäneet. Ja se on vaan niin kuin valitettava fakta, että ihan niin yksinkertaista se ei ole, että me voitaisiin löytää joku yksittäinen kikka, joka takaisi meille sen oikotien tuloksiin. Ja totta kai en mä sitä sano, että totta kai niin kuin on hyvä tietää, mitä muut tekee, benchmarkata ja tutustua siihen, että mitä maailmalla tehdään ja saada tältä inspiraatiota. Mutta niin kuin tämmöisen 128 markkinointitaktiikkaa listan perusteella ei kannata niin kuin lähteä ihan sitä omaa markkinointistrategiaa vielä rakentamaan. Hyvä vielä muistuttaa tässä kohtaa, että mitä se kasvumarkkinointi meidän näkökulmasta on. Se on strateginen prosessi, jossa yhdistyy nimenomaan se niin kuin brändimarkkinointi ja se taktinen tekeminen. Ja sen tavoitteena on nimenomaan hankkia niitä oikeanlaisia asiakkaita ja pitää ne asiakkaat tyytyväisinä, tehdä niistä kannattavia saamalla heidät niin kuin ostamaan uudestaan ja enemmän ja suosittelemaan. Eli ei ole kyse siitä, että saataisiin niin kuin pikavoittona paljon liidejä ja sitä kautta sitä kasvua ja uusia asiakkaita, vaan kyse on niin kuin vähän pitkäjänteisemmistä työstä, nimenomaan niin kuin kestävien asiakassuhteiden rakentamisesta markkinoinnin keinoin. Ja totta kai markkinointi ei niin kuin sitä yksin tee, mutta markkinoinnin täytyy olla niin kuin siinä merkittävä rooli. Ja niin kuin mainitsin, niin vielä tähän osion loppuun promo, eli seuraava webinaari keskittyy tuohon meidän asiakasymmärrykseen, eli käytännössä miten merkitys sillä on, miten sitä käytännössä hankitaan ja miten sitä sitten siinä arjen työssä hyödynnetään. Siinä meidän Veera ja Pinja kertovat aiheesta, ja se on tuossa aika lailla tarkkaan kahden viikon päästä. Ja kun saatte tämän webinaarin kalvosetin tuossa sähköpostiin, niin siinä on sitten myöskin linkki ilmoittautumiseen, niin pääsette suoraan varaamaan paikan tästä webinaarista. Kiitos Tuukka. Ja tosiaan seuraavan kerran, tuo oli nyt vain pintaraapaisu tähän, niin sitten koko aika pelkästään omistettu niille, että miten sitä asiakastutkimusta oikeasti tehdään ja hyödynnetään, että ihan niin kuin vielä konkretian tasolla enemmän. Joo, ja ehkä kommenttina vielä tavallaan koko tähän meidän webinaarisettiin, niin tässä mennään, katsotaan niin kuin yleiskuvaa, eikä välttämättä mennä niin kuin hirveän yksityiskohtaisesti nyt mihinkään tiettyyn aiheeseen, vaan jätetään se kunnia sitten noille meidän seuraaville puhujille seuraavissa webinaareissa. Eli tässä saatte yleiskuvaa ja sitten sukellus myöhemmin syvään päätyyn. Juuri näin. Kasvumarkkinoinnin oleellisia lähtökohtia oli tosiaan 4, joista 2 on nyt käsitelty, eli tämä strategian datavetoisuus ja asiakasymmärrys. Ja kolmantena on sitten se relevantti brändi. Ja miten brändi sitten määritellään? Mä itse tykkään tästä määritelmästä, että ihan kaikki kosketuspisteet, mitä asiakkaalla on teidän kanssa, niin on brändin. Brändi tavallaan niiden summa. Ja oikeastaan minkälaisia kosketuspisteitä sitten on ja miltä ne brändit sitten näyttää, niin ehkä tämän provokatiivisesti sanottu, mutta tulevaisuuden menestyjät näyttää ja tuntuu enemmän kuin Netflix tai Tesla, eivät kuten Oracle. Ja tässä jokainen voi niin kuin päässään miettiä, että minkälaiset mielikuvat näistä brändeistä on, ja ne mielikuvat saattaa olla aika erilaisia. Mutta ehkä noin Netflix ja Tesla on hyviä esimerkkejä esimerkiksi just tätä relevanttiudesta ja siitä, että mietitään sitä kokonaisuutta niin kuin sekä brändin että tekemisen näkökannasta. Eli vaikka nyt Teslasta esimerkkinä, tämä on tämmöinen tavallaan vähän dummy-esimerkki, mutta heillä esimerkiksi se, että menee saitille, niin näyttää about tältä. Siellä kerrotaan heidän autoista ja muista jutuista, mutta siellä on paljon tällaisia juttuja, missä sitten pystyy niin kuin sitä relevanttiutta siihen brändiin tuomaan, esimerkiksi suunnittelemaan oman Teslan. Ja sitten kun sinne menee uudestaan sinne saitille, niin siellä onkin sitten, ei olekaan enää sitä yleistä esittelyä, vaan sitten kerrotaan, että hei, tervetuloa takaisin, sä oot tämä auto, mitä sä oot suunnitellut, käypäs koeajamassa. Eli tavallaan sitä brändirelevanttiutta on viety huomattavasti pidemmälle kuin se, että kaikki aina näyttäisi samalta. Ja relevanttius on tosi tärkeää just sen ihanne asiakkaiden näkökulmasta, eli
Eli minkälaisia juttuja he arvostaa, mikä on heille tärkeää, niin sen totta kai pitäisi sitten näkyä siinä brändissä. Eli se brändin ei pitäisi olla sellainen niin kuin erillinen saareke jossain, vaan nimenomaan yhdistyä tähän kaikkeen kokonaisuuteen. Huono brändi on usein tosi keskeinen kasvun este. Eli aiemmin mä sanoin, että pitää markkinoijana meidän tunnistaa, että mitkä on ne keskeiset kasvun esteet. Ja itse asiassa aika usein sieltä nousee se, että brändi on huono tai mielikuva on väärä, jolloin se on myös huono, koska jos mielikuva on väärä halutussa kohderyhmässä, niin se ehdottomasti on keskeinen kasvun este. Eli käytännössä silloin, kun brändi on keskeinen kasvun este, niin tilanne näyttää about suunnilleen tällaiselta. Eli brändiongelma on aika selkeä, jos on tilanne, että me itse ajatellaan meistä ihan eri tavalla kuin mitä meidän asiakkaat ajattelee meistä. Ja silloin tässä on tämmöinen hieno konsulttikaavio, missä nämä asiat ei juurikaan kohtaa, mutta tämä on selkeä brändiongelmaan viittaava tilanne. Eli ideaalitilanteessa tietenkin ne olisi aika lähellä toisiaan, että mitä me ajatellaan itsestämme ja mitä asiakkaat meistä ajattelee. Mutta näitä ongelmia meidän pitää markkinoina pystyä tunnistamaan, jotta me osataan sitten valita oikeanlaisia keinoja niiden ongelmien taklaamiseen. Ja tuossa ehkä, sori Hanna, mä keskeytän tuohon edelliseen kalvoon vielä, että tämä tilanne johtaa tietenkin helposti siihen, että jos asiakkailla on täysin erilainen mielikuva siitä, että mitä teidän yritys on, niin se johtaa siihen, että teille tulee jatkuvasti vääränlaisia liidejä, jotka yrittää ostaa teiltä asioita, joita he kuvittelee teidän tekevän tai tarjoavan, mutta todellisuudessa tarjoattekin jotain ihan muuta. Juurikin ja näin. Siinä niin kuin myynti käyttää aivan valtavan määrän niin kuin työaikaa asioihin, jotka ei ikinä tule johtamaan yhtään mihinkään, tai tulee johtamaan niin kuin hyvin nopeeseen asiakaspoistumaan, kun asiakas lopulta ymmärtää, että te ette olleetkaan se, mitä hän todellisuudessa tarvitsi. Juurikin näin, eli se on silloin ihan selkeä ongelma. Ja niin kuin aiemmin tuossa määriteltiin tavallaan tätä kasvumarkkinointia niin, että siinä yhdistyy päivittäiset taktiset tekemiset ja sitten se brändi, niin tämä on mun mielestä aika hyvä kuvio siitä, että ne nimenomaan yhdistyy. Eli tehdään strategisia asioita, tehdään taktisia asioita, tehdään lyhyen aikavälin asioita, ja niiden painopiste tavallaan ehkä määrittyy ennen kaikkea siitä, että mikä on se nyt se kasvun ongelma, mitä tässä ratkaistaan. Että onko se kasvun ongelma just siellä, että brändin mielikuva on väärä, vai onko se ongelma jossain muualla. Ja ne sitten määrittää vähän sitä painopistettä, mutta ehdottomasti kumpaankin pitäisi keskittyä. Eli missään nimessä kasvumarkkinointi ei ole tämmöinen niin kuin joko tai valinta, vaan sekä että valinta. Eli sekä niin kuin päivittäinen taktinen tekeminen että brändin rakentaminen on tosi tärkeää. Ja brändin rakentamiseen sitten ehkä tämän tyyppiset asiat on sitten niitä, mistä voi lähteä liikkeelle, eli tarinaa. Ylipäätään mikä on yrityksen positiointi, erottautumistekijät, tämän tyyppiset asiat. Eli tavallaan pitää tunnistaa ensin, että missä on ongelma, ja sitten sen jälkeen etsiä niitä ratkaisuja erinäköisistä asioista. Eli ehkä tällä voisi niinku tiivistää tavallaan, että miksi kasvumarkkinoinnissa on niin äärimmäisen tärkeää se, että ajatellaan näitä molempia, niin on tämmöinen niinku mahtava yhtälö, missä jos ajatellaan brändikerrointa, eli vaikka kuinka tunnettu teidän yritys on, ja sitten se päivittäistä tekemistä, niin jos brändi on ihan nolla, kukaan ei tunne teitä tai kaikilla on aivan huono mielikuva teistä, niin se, että miten hienosti me tehdään päivittäin jotain taktista markkinointia, niin se on silti nolla, jos se brändi on nolla, koska silloin homma ei kyllä kasva. Eli se brändi selkeästi estää sen kasvun. Sitten taas toisinpäin, että jos on joku ihan mahtava brändi, mutta päivittäinen tekeminen sakkaa tosi paljon, niin sekään ei ole niin hyvä juttu, vaan näiden molempien pitää kulkea käsi kädessä. Mutta ennen kaikkea ehkä sillain ymmärtää se, että nimenomaan semmoinen, niin kuin mistä on moneen kertaan jo sanottu, että ei sellaisia yksittäisiä taikatemppuja, niin etenkin sitten vielä, jos brändi on huono, niin ei ne kyllä niin kuin tuo sitten kasvua kassaan niin kuin millään lailla, vaan nämä kaksi asiaa todellakin sekä että ei joko tai. Ja brändistäkin taas voisi puhua niin kuin vaikka kuinka paljon ja näyttää esimerkkejä, ja onneksi meillä on siihenkin sitten vielä tulossa webinaari, eli siinä Sarja, Kaimani, Hannani kertovat sitten tarkemmin tuosta, että miten sitä oikeasti tehdään brändi- ja sisältönäkökulmasta sitä kasvumarkkinointia, mutta ehkä tästä meidän,
meidän spiikistä nyt ylätason asia on just se, että tämä on sekä että ei joko tai. Ja neljäs asia vielä sitten kasvumarkkinoinnissa, mitä pitää ymmärtää, jotta se olisi onnistunutta, on sitten tämmöinen niin kuin ketterä suunnittelusykli. Ja siihen liittyen annan taas puheenvuoroa vähän Tuukalle. Jes, kiitos. Markkinoinnin vuosikello on varmasti niin kuin useimmille tuttu käsite, ja jos Googlesta etsii, niin löytää kyllä aika monta erilaista templeittiä. Se on aika semmoinen perinteinen tapa suunnitella ja myös budjetoida sitä markkinointia. Mutta ehkä niin kuin hyvä miettiä, että mihin tällä niin kuin lopulta pyritään tällä vuosisuunnittelulla ja mihin asti sitä sitten oikeasti päästään. Ja tätä voisi niin kuin verrata oikeastaan siihen, että lyödään pokeripöydässä, lyödään all in kerran vuodessa. Eli käytännössä niin kuin lyödään kaikki panokset, tehdään suunnitelmat ja toivotaan, että se suunnitelma niin kuin pitää loppuun asti. Eli käytännössä sinne vuoden loppuun asti. Ja totta kai niin kuin vuosisuunnitelmat on erilaisia. Jotkut on tosi yksityiskohtaisia ja toiset on taas sitten enemmän semmoisia yletason näkemyksiä. Ja ehkä niin kuin nyt eletään tätä poikkeuksellista korona-aikaa ja on niin kuin tavallaan hyvä hetki myöskin puhua tästä aiheesta, että jos mietitte, että nyt ne suunnitelmat, mitä ehkä olette tehneet tai olisitte voineet tehdä tuossa niin kuin 12 kuukautta sitten tai jopa 2-3 kuukautta sitten, niin todennäköisesti niistä niin kuin 90% on tässä kohtaa heitetty tai ainakin olisi pitänyt heittää romukoppaan. Eli tilanne on muuttunut niin, niin valtavalla tahdilla ja muutokset on niin isoja sekä niin kuin ihan liiketoiminnassa että sitten tavallaan niin kuin markkinointi- ja asiakasympäristössä. Ja myös niin kuin normaalitilanteessa se tilanne elää niin kuin ihan jatkuvasti. Sekä niin kuin liiketoiminnan että sitten markkinoinnin prioriteetit muuttuu jos ei nyt niin kuin viikoittain, niin usein kuukausittain. Totta kai vähän yrityksestäkin riippuen. Mutta esimerkiksi niin kuin, uusi tuotelanseeraus tai uusi niin kuin yrityksen strategia tai joku yrityskauppa tai kilpailijoiden niin kuin yllättävät ja aggressiiviset toimenpiteet, niin mikä tahansa näistä voi aiheuttaa niin kuin sen, että teidän tavallaan hienot plänit vähän niin kuin vanhentuu yhdessä yössä. Ja meidän näkemyksen mukaan niin tämän tyyppisessä suunnittelussa niin kuin oppimissykli on ihan liian hidas. Koska tietysti tuommoisia niin kuin kuukausikaupalla etupeltoon tehtyjä suunnitelmia on ensinnäkin on tosi vaikea niin kuin, ja vähän niin kuin raskastakin myös muuttaa sitten lennosta. Ja myös tavallaan se, että jos sitä mittaamista tehdään, niin kuin sitä usein tehdään, niin näissä tilanteissa se mittaaminen ei kuitenkaan johda sitten mihinkään niin kuin välittömiin muutoksiin siinä tekemisessä, vaan sitä mittaamista tehdään lähinnä niin kuin sen peräpeiliin katsomisen ja raportoinnin niissä. Ja taas kasvumarkkinoinnissa meidän ideologia on se, että pyritään niin kuin jatkuvasti oppimaan ja sit niin kuin muuttamaan rohkeasti sitä suuntaa, kun ne tulokset ja data sitä vaatii. Ihan niin kuin esimerkkinä, että jos dataa tarkastamalla voidaan vaikka niin kuin todeta, että me ollaan niin kuin tehty toimenpiteitä, kuten vaikka tuotettu sisältöä ja hyödynnetty mainontaa sen promoomiseen, niin sen ansiosta meidän verkkosivuliikenne on vaikka kasvanut merkittävästi. Mutta samalla se data kertoo meille, että meidän konversioaste siellä saitilla laahaa. Eli toisin sanoen ne käyttäjät ei tee sitä siellä saitin puolella, mitä me sitten haluttaisiin niiden tekevään, vaan ne poistuu jälkiä jättämättä. Ja tämän perusteella, kun me niin kun opitaan jatkuvasti ja tehdään ketterästi, me voidaan muuttaa sitä meidän tekemisen fokusta lennosta niin kun konversio-optimointiin sen sijaan, että me vaikka jatkettaisiin tavallaan sitä meidän alkuperäistä suunnitelmaa, mikä niin kun rakentuisi pitkälti sitten sen vaikka uuden sisällön julkaisemisen ja sen mainostamisen ympärille. Koska se on niin kun, että jos ei se konversioaste parane, niin silloin se on niin kun sen veden kantamista sinne vuotavaan ämpäriin. Ja sitten kun me ollaan se konversio-ongelma fiksattu, me voidaan taas niin kuin lennosta muuttaa se fokus takaisin siihen, että okei, nyt me voidaan tuoda sitä liikennettä sinne hyvällä omalla tunnolla, koska me tiedetään, että se performoi siellä paremmin kuin aikaisemmin.
Ja ehkä niin kuin hyvä täsmentää vielä tai muistuttaa siitä, mitä Hanna tuossa aikaisemmin sanoi, että vaikka tässä tehdään niin kuin ketterää suunnittelua, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi niin kuin päämäärätöntä säntäilyä, vaan taustalla on aina se meidän kasvumarkkinointistrategia, johon se kaikki tekeminen nojaa. Ja ehkä niin kuin sillä on niin hyvä muistuttaa, että mitä se strategia on. Strategia on niin kuin kuitenkin aika ylätason asia, eli siellä ei oteta kantaa niin välttämättä mihinkään yksittäisiin toimenpiteihin, vaan ennen kaikkea niihin niin kuin strategisiin valintoihin, tavoitteisiin, siihen, että miten se teidän myyntiprosessi toimii, millaisia markkinoiden taktiikoita hyödynnetään, miten se niin kuin, miten sisältöä vaikka suunnitellaan ja tuotetaan, millaista teknologiaa me hyödynnetään. Ja tämä on tavallaan se niin kuin aina siellä taustalla eikä sinänsä niin kuin tätä ei ole tarvetta muuttaa kuukausittain, vaan ennemminkin ehkä niin kuin tarpeen mukaan tai vaikka puolivuosittain. Ja kun me puhutaan niin kuin agile markkinoinnista, me puhutaan näistä ketteristä menetelmistä, niin silloin se meidän fokus on aina siellä tuloksissa, ei niissä tuotoksissa. Ja käytännössä me toimitaan noin 4 viikon, eli toisin sanoen kuukauden mittaisissa sprinteissä. Ja näissä sprinteissä tietenkin niin kuin suunnitellaan niin kuin se tekeminen aina kuukausi kerrallaan eteenpäin, jonka jälkeen me pidetään niin sanottu retrospektiivi, jossa me analysoidaan niitä meidän oppeja ja tuloksia, ja sitten me suunnitellaan sen jälkeen se seuraava sprintti, perustuen siihen, että mikä on meidän fokus ja millä toimenpiteillä me uskotaan, että me saadaan ne parhaat tulokset aikaiseksi. Ja sitten meillä on joka yleensä maanantaisin me käydään sitten niinku viikoittaisessa scrumissa, eli tämmöisessä ihan vartin mittaisessa puhelussa. Varmistetaan se, että kaikilla on tavallaan niinku tiimissä, ei ole mitään etenemisen esteitä, ja kaikki pääsee tekemään sitä, mitä on suunnitelmissa sovittu. Miten sitten tiedetään, että mitä käytännössä, mitä ne toimenpiteet on, mitä me siellä niinku ihan käytännön tasolla toteutetaan? Meillä on backlog, johon me listataan kaikki tavallaan niin kuin potentiaaliset ideat, millä toimenpiteillä me päästäisiin niihin tavoitteisiin, mitä meillä on. Ja tämä on ehkä semmoinen toiveiden tynnyri, eli tämä ei välttämättä. Asiat, mitä laitetaan tänne, niin niistä osa jää sinne ikuisiksi ajoiksi, niitä ei välttämättä ikinä toteuteta. Mutta olennaista on nimenomaan se priorisointi, eli että me priorisoidaan niin kuin sen mukaan, että mikä on se niin kuin mahdollinen vaikutus ja tärkeys, ja toisaalta se, että kuinka paljon resursseja niiden toteuttamiseen vaaditaan. Eli käytännössä niin kuin etsitään sitä parasta tuotospanossuhdetta kaikissa mahdollisissa toimenpiteissä. Ja sitten tietenkin toteutetaan tätä suunnitelmaa, ja taas palataan siihen, että tutkitaan, että miten se meni, ja seuraavassa sprintissä ollaan taas niin kuin astetta viisaampia, kun ymmärretään, että mikä toimii, mikä ehkä ei toimi, niin mitä kannattaa tehdä lisää ja mitä kannattaa sitten ehkä vähentää. Tässä vielä tiivistettynä, että miltä esimerkiksi niin kuin meidän sprinttimalli, agile-malli näyttää, eli kahden sprintin osalta. Se on se 4 viikkoa ja alussa on toi sprint planning. Sen jälkeen kaikilla on yleensä työrauha sen koko sprintin ajan. Siinä niin kuin joka viikko vaan varmistetaan siinä scrumissa, että kaikilla on tavallaan niin kuin, ei ole mitään etenemisen esteitä ja kaikki tietää mitä tehdä. Ja sitten meillä yleensä perjantaisin lähtee, tämä nimenomaan koskee niin kuin meidän asiakkuuksia, niin lähtee sitten perjantaisin vielä tämmöinen viikko katsaus siitä, että mitä ollaan saatu aikaiseksi ja mitä ehkä sitten maanantai scrumissa pitäisi puhua. Ja tämä sykli toistuu sitten seuraavassa sprintissä aika lailla samantyyppisenä. Ja ihan nopea katsaus vielä siihen, että periaatteessa meillä niin kuin me ollaan hyvin joustavia sen suhteen, että mitä ne käytännön toimenpiteet on. Se voi olla niin kuin mitä tahansa tavallaan vähän niin kuin markkinoinnin työkalupakista. Se voi olla sisällön tuotantoa ja suunnittelua, se voi olla niin kuin jotain sosiaalista mediaa, se voi olla sähköpostimarkkinointia,
se voi olla chatbottien suunnittelu ja rakentamista. Eli periaatteessa niin kun, ei se kasvumarkkinointi ei ole mitään sellaista, että meillä on joku tietty, niin kun, nyt tuotamme ja julkaisemme 4 blogitekstiä ja yhden oppaan kuukaudessa, vaan aina niin kun priorisoidaan sen bisneksen tarpeen ja mahdollisten vaikutusten mukaisesti niitä toimenpiteitä. Ja muistutuksena vielä, että totta kai niin kun se yrityksen strategia on se, mikä siellä taustalla aina pitäisi vaikuttaa. Eli jos yrityksen strategia muuttuu, niin silloin markkinoinnin pitäisi aina olla niin kuin etujoukoissa reagoimassa siihen ja viemässä sitä uutta strategiaa käytäntöön, koska miten se muuten ikinä sinne niin kuin asiakkaille asti päätyy, siis markkinointi ei ole sitä ensimmäisenä puhumassa. Ja sitä kautta tietenkin se, että se niin kuin jatkuva keskusteluyhteys sinne bisnekseen ja päättäjiin on niin kuin ihan olennainen asia. Agile-mallista käytännössä, eli ihan konkreettisesti, että miten se käytännössä, miten sitä suunnittelua tehdään, mitä se työvälineitä siihen hyödynnetään, miten niin kuin sudenkuoppia siihen liittyy, mitä parhaita käytäntöjä, niin Petra ja Challe kertoo siitä kesäkuun 10. päivä tulevassa webinaarissa. Ja sitten vielä toinen vähän saman teeman liittyvä, eli noista taktiikoista tarkemmin, menee tuonne lähelle sitten jo kesälomakautta, niin Jesse ja Reeta kertoo näistä enemmän. Reeta ehkä enemmän niin kuin sisältömarkkinoinnin näkökulmasta ja Jesse sitten tuolta niin kuin mainonnan kentältä. Jep, kiitos Tuukka. Nyt on melkein tunti jo käytetty aikaa ja on yhteenvedon aika. Mitä me toivotaan, että mitä teille tästä webinaarista jäisi käteen, niin olemme tiivistäneet tämän kasvumarkkinoiden huoneen tauluksi. Ja nämä 5 asiaa, jos tänään jää mieleen, niin silloin olette jo kasvumarkkinoiden ajatusmaailmaan ainakin päässyt tutustumaan. Eli ensimmäinen asia on se, että kaikki asiakkaat ei mahdu suppiloon. Se asiakkaalla on elämä myös sen suppilon jälkeen, eli katsotaan sitä koko asiakkaan elinkaarta. Toinen, kaikki asiakkaat ei ole samanarvoisia, eli asiakkaita on parempia, huonompia ja sitten on ihanteellisia. Ja kasvumarkkinoiden näkökulmasta nimenomaan tarkoitus on keskittyä niihin ihanneasiakkaisiin, eli kaikki asiakkaat ei ole samanarvoisia. Asiakkuuden arvo on tärkein onnistumisen mittari, 3. pointti. Eli ennemmin kuin mitataan markkinoinnin roita tai asiakashankintakustannuksia tai muuta tällaista, niin pitäisi pyrkiä siinäkin ulos siitä suppilosta ja mittaamaan sitä koko asiakkuuden arvoa. Ja siinä tuli nämä kysymykset esimerkiksi siitä asiakaspoistumasta hyvin konkreettisesti selväksi, että se linkittyy tuohon aika ilmiselvästi. 4. asia kasvumarkkinoiden huoneen taululla on se, että brändi ja taktinen tekeminen ei ole joko tai peli, vaan sekä että. Eli kasvumarkkinoija huomioi molempia sen perusteella, mikä sen yrityksen kasvun ongelmat ja esteet ja tavoitteet on, mutta molemmat on tärkeitä. Ja sitten 5. ehkä tämä myös tärkeä pointti muistaa, eli ensin strategia, sitten taktiikat. Eli kasvumarkkinoijat on aika sillain taktiikka, agnostikkoja siinä mielessä, että kaikki käy, kunhan se perustuu siihen strategiaan ja siihen asiakasymmärrykseen. Eli sen pitäisi määritellä sitä taktiikkavalintaa, ei niin, että ensin mietitään, että mahtavaa halutaan olla jossain tietyssä kanavassa ja sitten mietitään, että miksi. Eli nämä asiat voisi niin kuin tiivistää tämän päivän tärkeimmiksi opeiksi. Ja lukuvinkkejä ja valmistautumista ensi kertaan, niin te voitte tämän webinaarin opit itse asiassa testata jo nyt Advancen Insta-tilillä, @advance.b. Siellä on testiä, mitä meni tänään perille, ja sitten seuraavaan webinaarin valmistautumiseksi suositellaan lukemaan tuollainen 1 blogipostaus ostajapersoonista. Lisäksi me on koottu tuohon muutama lukuvinkki tähän päivän teemaan liittyen, mitä voi käydä lueskelemassa, jos kiinnostaa tarkemmin kasvumarkkinointi määritelmänä ja ylipäätään niin kuin ylätasolla. Tähän on vielä koottu ne kaikki webinaarit, näistä jo mainittiin aiemmin, ovat varmaan kaikille selviä, mutta nyt olisi vielä kello aika lailla tasan, ne ketkä joutuu poistumaan, niin saa poistua, mutta me voidaan Tuukan kanssa vielä vastata muutamiin kysymyksiin, mikäli teillä sellaisia on. Ennen kuin mennään sinne, niin kiitämme kaikkia osallistujia.
Palautetta saa tosi mielellään lähettää, ja tuossa on vielä tuo verkkosivuosoite, mistä löytyy lisätietoa näistä webinaareista, mutta mä laitan nyt mun ruudunjaon pois päältä, niin voidaan vielä Tuukan kanssa katsoa, että millaisia kysymyksiä teiltä on tullut, ja vastata sitten niihin. Joo, mä itse asiassa mulla on tämä chatti tuossa auki, mä poimin tästä yhden kysymyksen, mihin Mikael kysyi, että mikä on teidän tarkempi näkemys vuosikelloon? Tulisiko se suunnitella taustaksi ja muokata sitä tilanteen mukaan, vai mennä täysin tyhjällä vuosikellolla ja tehdä kaikki niin sanotusti real time as we go? No tuossa varmaan vähän siihen vastattiinkin jo, mutta ehkä totta kai niin kuin jokaisella yrityksellä saattaa olla jotain tiettyjä asioita, mitkä on pakko suunnitella etukäteen. Et esimerkiksi teillä on joku tietty niin kuin iso vaikka oma tapahtuma, joka järjestetään vuodesta toiseen, niin totta kai niin tuollaiset asiat niin luonnollisesti täytyy sinne vuosikelloon laittaa. Mutta ehkä niin meidän näkemys on se, että semmoista, mikä ei ole niin tiettyyn ajan hetkeen sidottua, niin vaikka jos ne tapahtumat, niin en näe, että sitä on niin hirveän järkevää yrittää suunnitella kovin yksityiskohtaisesti, koska on todennäköisempää, että ne suunnitelmat muuttuu, tai ainakin, että niiden pitäisi muuttua, kuin se, että se maailma säilyy tavallaan sellaisena, mitä ollaan ajateltu, ja päästään etenemään sen suunnitelman mukaisesti. Niin en tiedä, onko Hannalla tuohon lisättävää? Tämä on mun näkemys asiaan. Aika hyvä tiivistys on, että juuri näin. Että tietyt asiat on sellaisia, mitä kannattaa tai tiedetäänkin, että toki nyt tämä esimerkiksi koronatilannehan on ehkä poikkeuksellisen paljon laittanut asioita uusiksi, mutta jotain tiettyjä niin kuin asioita voidaan tietää, mutta sitten niin aika monta asiaa on sitten sellaista, että suunnitellaan as we go. Joo, ja nyt just tässä tapauksessa tämä on tietenkin poikkeus ja kaikki tapahtumat on muuten peruttu, niin vähän niin kuin vie pohjaa tuolta mun äskeiseltä näkemykseltä, mutta kaikki tietää, että tämä on poikkeustilanne. Jep, just näin. Yes. Sitten käytännön kysymyksiä. Tuossa joku kysyy, että saako materiaalit jakoon. Saa. Hanna lähettää sähköpostia. Kyllä. ASAP. Ja myös toi sitten webinaarin tallenne tulee tuonne meidän saitille saataville. Kyllä. Molemmat on tulossa. Tuolla oli joku kysymys tuosta niin kuin customer lifetime valuen laskemisesta. Eli miten päästä alulle, jos organisaatiossa ei ole vielä datalähtöisyys timmissä. No, tuo onkin erittäin hyvä niin kuin kysymys siinä mielessä, että jos niin kuin mitään dataa ei ole asiakkaista esimerkiksi, niin silloin se on toki aika haastava laskea asiakkaan arvoa, mutta ehkä sillä tavalla, että jos ei ole datalähtöisyys vielä timmissä, niin tyypillisesti kuitenkin jotain dataa ehkä on olemassa, eli vaikkapa liittyen siihen niin kuin vaikka asiakkuuksien kestoon, niin yleensä, no, riippuu toki bisneksestä, mutta se on yleensä asia, mistä nyt data on, että kuinka pitkään asiakkaina on oltu, niin se on niin sellainen ehkä lähtökohta, mistä voi lähteä niin vertailemaan sitten niitä ja katsomaan, että onko siellä, toistuuko siellä vaikka jotain tiettyjä asioita, että onko siellä jotkut tietyt yritykset, mitkä on selkeästi aina tietyn tyyppiset, mitkä on pysynyt pidempään asiakkaina, tai onko tietyn tyyppiset, mitkä on nopeasti poistunut asiakkailta, niin sen tyyppisiä asioita ehkä voi lähteä niin kuin pienemmälläkin datalla jo niin kuin miettimään, vaikka ei sitten ihan pääse laskemaan sitä tarkkaa niin kuin asiakkuuden arvoa, mutta siitä saa niin kuin varmasti osviittaa siitä, että minkä tyyppisistä asiakkaista on kyse. Ja tosiaan tuolla joku kommentoikin, että sitä lähtisi aina purkamaan talousjohtajan tai vastaavan kanssa, niin kyllä juuri näin, että kyllä tyypillisesti tämä on data, mikä yritystä organisaatiota kiinnostaa, anteeksi, mutta se ei välttämättä ole markkinoinnille saakka päätynyt. Eli nimenomaan se yhteistyö ja kysely siellä koko organisaatiossa niin on tärkeää. Ja sitten oli kyse myös noista käytännöistä, että olisi kiva saada syvempää katsausta näihin, niin tosiaan sitä on tulossa sitten myöhemmissä osissa ehdottomasti, että tämä oli niin kuin nimenomaan, kuten sanottiin, tämmöinen yleiskatsaus, ja sitten seuraavissa webinaareissa mennään huomattavasti syvemmälle, ja jos on jotain toiveita niihin, niin laittakaa ihmeessä toiveita tulemaan myös sen jälkeen. Jees, tuolla on joitain kysymyksiä vielä, ja katsotaan ehkä kello on sen verran paljon, että lopetellaan tässä kohtaa, mutta katsotaan, poimitaan vielä ja vastataan mahdollisesti tuossa sitten sähköpostitse tai muuten niihin. Kiitos tosi paljon. Moni laittoi tuossa chattiin
mukavaa palautetta. Kiva kuulla, että tästä oli iloa ja ehkä jotain hyötyäkin. Lämmittää mieltä itsekin tässä. Ensimmäinen webinaari noin ehkä 7 vuoteen, niin hyvä, että ei mennyt aivan metsään. Joo, samat sanat minun puolesta. Ihan mahtavaa, että olette ollut paikalla. On ollut ilo nähdä, että oli näinkin monta osallistujaa meillä tänään. Ja tosi kiva kuulla, että ei mennyt ihan metsään. Ihan sama juttu, että tässä ei ole ihan hirveästi webinaareja tullut viime aikana vedettyä. Niin hyvä, että nyt päästiin tähän hommaan Tuukan kanssa. Ja tosiaan tervetuloa lämpimästi sitten niihin jatko-osiin, missä sitten käydään syvällisimmin asioita eteenpäin. Ja minä tulen lähettämään kaikille teille tänään vielä sähköpostia, niin sitten pääsette tutustumaan materiaaleihin vielä itsenäisesti, jos näin haluatte. Että kiitämme tässä kohtaa ja tervetuloa jatkossa mukaan. Jees, kiitos myös minun puolesta. Kiitos, moi moi.